Nyt on siis mun lähtöä edeltävä päivä ja mä oon saanut tässä sellaisia pieniä paniikkikohtauksia nyt parin päivän sisällä useamman kerran, koska kuumottaa ihan vitusti. Mä pakkasin, itkin paniikkia autossa, hankin puuttuvia varusteita, opettelin pyöränhuollon perusteita, kävin läpi tarvikkeita, suunnittelin reittejä ja kokosin ajatuksia. Mä tein kaiken järkevästi. Tätä välinettä mä käytän tässä tilanteessa ja näitä tunteita mä käsittelen tossa hetkessä. Mä suunnittelin matkan etenemiselle tarkan kaavan, jolla mä halusin edetä. Kun matkustaa yksin, niin joutuu kohtaamaan kuitenkin omat ajatuksensa ja olla niiden kesken niin kuin koko ajan. Niin Kaisa Leka, pyöräilijä, antoi mulle hyvän neuvon, että pyöräilijän pahin vihollinen on oma mieli. Että se haluu lopettaa ja vaikka keho vielä jaksaa ja sit pitää niin osaa taistella sitä vastaan, niin nimenomaan se on se testi, niin mitä mä menen itselleni kanssa asetan tuossa reissussa. Mä halusin haastaa itteni elämäni suurimpaan fyysiseen koetukseen. Halusin liikkua omin voimin, hikoilla, ahdistua, tuskastua, voittaa muiden odotukset ja ennen kaikkea itteni. Se on kuulkaa nyt totuuden hetki ja lähdön paikka. Auto on pakattu ja äiti heittää mut nyt Turkuun. Nyt mentiin! Moi moi! Suunnitelma oli hyvä, mutta toteutus surkea. Mä halusin luopua koko pyöräreissu-ideasta jo ollessani Köpiksessä. Ystävien kanssa oli niin tuttua ja turvallista, että lähtö ei houkutellut ollenkaan. Me vietettiin päiviä tsykäillen ympäri Köpistä, skeitaten ja syöden ja juoden hyvin. Ja sit lopulta se lähtö yllätti. Vikana yönä mä nukahin peloissani, pitäen Topin kädestä kiinni. Onks nätti video? Taitaa olla. Liian monta päivää tuhlattu Köpiksessä, mutta nyt pitäisi lähteä. Matkaan! Kuumatuu! Pokemon, valitsen sinut! Heippa! Hei, mä haluun kyllä halitteilta, mitä helvettiä! Ai lähne vittu sit! Mulla oli tosi kivaa, onnea reissuun! Ali. Turvallista matkaa. Pidä lippu korkealla nyt täällä. Tutustu paljon ihmisiä. Oottakaa. Ei tolleen, ei mun pää irtoo! Noniin, mene nyt, mulla loppuu kohta tilaa tästä muuta. Saanko mä ottaa semmoset näytit zoomit sun perään? Noniin, mene nyt jo. Nyt lähtee. Heippa! Turvallista matkaa, aja varovasti. On se hullu likka. Ekana päivänä mä suoritin. Laskin polkasuja 1–100 ja aloitin uudestaan. Tielle sattui lampaita ja hanhia, jotka katkas ajatukset ja mä jouduin aloittaa alusta. Skippasin kaupungit väenpaljouden pelossa ja polin syömättä, kunnes sekoitin tiet keskenään, eksyin peltojen keskelle poluille ja päädyin sit lopulta sikaväsyneenä jonkun pikkukylän bed and breakfastin ovelle. Okei, nyt on aika mennä nukkumaan. Ja fiilikset näin niin kuin toisena aamuna niin sattuu
sattuu kyllä kovin. Kun matkustaa yksin, joutuu valita. Joko mä tyytyisin mun omaan seuraan, tai joutuisin oikeasti tekemään töitä tutustuakseni ihmisiin. Reissun toisena päivänä mä käytin ekan kerran Warm Showersia. Se on netissä toimiva yhteisö, jonka kautta tarjotaan yöpaikkoja pyörämatkailijoille. Keskeltä Tanskan maaseutua mä löysin yöpaikan hassun pariskunnan luota. Niillä oli sotkunen talo, jossa oli 2 koiraa, 5 kissaa ja nenäkarhu. Mä sain ekaa kertaa kokea tuntemattomien vieraanvaraisuuden, ja siitä tulisi mun koko reissun kannatteleva voima. Seuraavat viikot mä pyöräilin Tanskan ja Saksan tasaisissa maisemissa ja taistelin joka päivä vastatuulta ja sadetta vastaan. Päivät kävi yksitoikkoisuudessaan aika raskaiksi, mutta joka ilta mä löysin kuivan yöpaikan ystävällisten paikallisten luota. Näkyvyys 5/5. Miksei näissä laseissa ole semmosia veden pyyhkiöitä? Mun päivä on ollut tänään ihan yksi iso pyllyreikä. Tänään oli jotenkin tosi vaikeeta edetä, en tiedä miksi. Mä tulin mäkkäriin syömään, koska mä olen jotenkin niin kiukkunen ja väsynyt, että pakko vaan safkaa aika. Niinku kokonaisvaltainen vitutus. Vittu edisty yhtään minnekään ja mä huomasin, että mä oon tiputtanut mun gorillapodin jonnekin. En mä tiedä, jotenkin ne tiet oli huonoja ja koska täällä sataa myös vettä. Mä laitin takin pois, kun oli kuuma, alkoi sataa. Mä laitan takin päälle, sade loppuu. Mä laitan takin pois, alkaa sataa uudestaan. Kaikki suunnitelmat menee ihan pieleen. Ja sit mä tuun sen sillan yli ja siinä on liikennemerkki, jonka niinku toiselle puolelle on liimattu kyltti, missä lukee, että Bicyclists welcome. Hi, come in. Herve Tudor. Bienvenido. Bonjour. Nice to meet you. Kommen Sie bitte rein. Ensinnäkin heti pääsin suihkuun. Sen jälkeen toin kamat tänne tämmöiseen mökkiin, jossa mä aion yöpyä tän yön. Sitten mut kutsuttiin ruokapöytään. Siis tää on ihan uskomatonta. Mä en voi käsittää sitä, miten vieraanvaraisia ihmisiä voi olla. Kyllä kiitolliseksi tuntee itsensä, kun mulla on tää oma pieni mökki ja mä saan aamukahvit huomenna. Ja siis se on ihan uskomatonta, että tällaisia mestoja. Huomenna mä just heräsin ja mä oon menossa nyt koittaa ekaa kertaa kundaliini-joogaa. Ja sit kun mä lähden pyöräilemään Hampurin kohti. Aika siistiä. Että mulla on niinku puhelinnumero annettu ja sit mä soitan tosta alhaalta, että okei moi, että mä oisin nyt pyöräillyt tänne näin ja en todellakaan tunne teitä, mutta voitteko tuolla päästä sisään. Ja sit mä pääsin tänne näiden kämpille ja tutustuin Kokoon ja Simoniin ja siis on ihan uskomatonta, miten voi löytää niinku täsmälleen samanlaisia ihmisiä jostain toiselta puolelta maapalloa. Ne on ihan sikakivoja tyyppejä. I think pancakes are just crappy crabs. Mutta nyt on kaikki niinku ihan super hyvin. Vitsi, mulla on niin hauskaa. Ihanaa. Tätä mä rakastan matkustamisessa. Siis tapaa niinku
tommosia kunnon sielun sisaria jostain keskeltä Saksaa silleen. Ai vitsi, mä oon niin iloinen nyt. Mutta on oikeastaan aika yllättävää, miten raskasta uusiin ihmisiin tutustuminen loppujen lopuksi on. Vaikka mä olin saanut mielettömiä uusia tuttavuuksia ja muutaman sydänystävän, mä olin väsynyt esittelemään itteni ja tarinani uudelleen jokaiselle kohtaamalleni henkilölle. Tää on ongelma, johon varmasti jokainen reissaaja osaa samaistua. Mä kaipasin seuraa, jossa voisin olla täysin oma itseni, viettää pitkiä hiljaisia hetkiä pitkästymättä, itkeä ja nauraa ja olla täysin rennosti. Täällä on 30 astetta lämmintä ja mä oon nyt lähes pyöräilemään 90 kilsaa. Voi saatana. Hellurei ja hellät tunteet. Aika maalaisromanttinen paikka on kyllä, mutta... Mä haluan päästä vaan perille! Mä oon polkenut tänään vittu 1,000,000 mäkeä ylös ja joka kerta kun tuli uusi mäki, niin mun teki mieli alkaa itkeä. Tai siis mä aloin itkeä. Nyt oli sellainen hetki, että mun oli pakko pysähtyä. Koska mä ihan oikeesti saan varmaan joku lämpöhalvauksen kohta. Aika pelottavaa oikeastaan. 30 astetta on vaan vähän liikaa tähän. Okei. Nyt lepo. Mä oon ihan liian väsynyt ja kaikki energiahan lopussa ja mä en vaan löydä sinne Kölniin. Mä oon niinku fyysisesti ja henkisesti niin väsynyt, että tästä ei tule enää yhtään mitään. Mä en pääse yhtään eteenpäin. Mut lopulta mä löysin kuitenkin tieni perille Kölniin. Mä olin 1000 väsynyt ja kaipasin mun ystävän seuraa. Muutaman päivän levon jälkeen mä hankin itselleni kyydin Sveitsin ja Ranskan rajalle. Kun mä vihdoin pääsin Anthonyn luokse, mun sydän oli pakahtua onnesta. Me vietettiin päiviä Ranskan paahtavan auringon alla, pyöräillen viiniviljelysten läpi järvelle uimaan. Me syötiin hyvin ja nautittiin toistemme seurasta. You guys ready? I hope you guys ready because I'm gonna kick that shit with my homie Ilja Minkkinen, straight out of Finland. Jo aiemmin mua oli puhuttu ympäri lähtemään Ranskan Atlantin rannikolle surffaamaan. Se ei kuulunut mun alkuperäiseen suunnitelmaan, mutta Anthony sai mut ylipuhuttua. Me hypättiin Anthonyn isän pakuun ja ajettiin Ranskan läpi Hossegoriin. Mut joo, Silja, sun pitäis kyllä pyöräillä. Mä voisin ehkä jättää sut tähän perkele sentään. Se vaan ajelee autolla ja sanoo, että se lähtee maailmalle pyörällä. Asshole. I love you, baby.
Mut Anthonylla oli kuitenkin pointtinsa. Vaikka mulla oli takana jo miltei 1000 kilsaa poljettua matkaa, tuntui silti kun oisin laiskotellut suurimman osan reissusta. Anthony on mulle kuin veli. Mä rakastan sen energiaa. Tää oli kuitenkin pisin aika, joka me oltiin koskaan vietetty toistemme seurassa putkeen. Jo ekana iltana, kun päästiin Hossegoreen, mä olin turhautunut. Kenties Anthonyin, mutta enemmän itteeni. Ja siihen, että vastoin mun aiempia suunnitelmia, olin tullut Ranskan rannikolle. Täällä mun tulisi olla paikallani ainakin viikon, jos haluaisin oppia surffaamisen alkeet. Mä en ollut pyöräillyt yli viikkoon, ja etenemisen puutos alkoi hermostuttaa mua. Me pysäköitiin auto Hossegoren rantsuun, kuuluisaan surfispottiin, ja Anthony oli innosta piukeena. Mä sen sijaan kihisin raivosta sisäisesti. Se purkaantui keskellä hiekkasärkkiä ystävieni fiilistellessä aaltoja. Vitun hiekka. Vitun hiekkaa ja vitun rannatta. Ihan vitun perseestä. Pakko lähteä tänään. Mä hyppään pyörän selkää. Ja sit mä lähden vaan pyöräilemään ja pyöräilen niin pitkälle kun mä jaksan. Ja sit mä menen ja leiriydyn johonkin yksin. Ja sit huomenna mä herään aikaisin ja lähden taas pyöräilemään. Ja sit seuraavan päivän mä herään aikaisin ja lähden taas pyöräilemään. Kattokaa nyt miten paskat maisemat. Kuka nyt täällä haluaisi olla? Joten niin mä sit tein. Hyppäsin pyörän selkään ja jatkoin vihdoin matkaa. Mä oon nyt täällä Atlantin rannikkoa pitkin pyöräileviä Ranskan puolella ja mä oon päässyt tällaisiin maisemiin, mitä mä oikeesti ihan vaan rakastan näitä maisemia. Täällä linnut laulaa ja tuoksuu savu. Ja musta tuntuu ihan kun mä olisin Suomessa, siis Kalviikissa menossa biitsille uimaan. Tää on ihan huikee tää tie. Ai että. Mä etenin kaupungista toiseen pyöräilemällä ja Anthony ajoi autolla. Iltaisin me tavattiin paikallisissa ravintoloissa ja katsottiin auringonlaskua yhdessä rannalla. The bike is here, the baby is here, the drink is here, and the life is here. No, it's here. It's all good from the neighbors too. Se tunne, että olisin tehnyt virheen tullessani Atlantin rannikolle, katosi nopeasti, kun mä jatkoin matkaani Espanjaa kohti. Maisemat vaihtui tiheään tahtiin ja musta tuntui, että jokainen mun aisti olisi ollut virittyneessä tilassa. Mä pyöräilin havumetsien läpi ja turistien täyttämien rantojen ohi ja leiriydyin upeissa maisemissa. Mä olin vihdoin päässyt reissun makuun. Mä opin nauttimaan etenemisen raskaudesta ja illan tuomasta onnellisesta uupumisesta. Mä olin yksin, mutta en yksinäinen. Teltassa merenrannalla luen ja syön suklaata.
Kuulostaa mun mielestä aika hemmetin hyvältä suunnitelmalta. Mä olen siinä, josta johdot ratkeaa. Ne tarttuu säikeittäin ja kulmien, levittäytyvät ympärille Harson harjaa pitkin. Suloinen puhkuva puuska, puhkeaa tulinen. Mä olen rapean reunalla, astun päälle ja säikähdän. Haron ja katkon kuivunutta sokeria. Tahmein sormin jätän jälkeni. Taakseni jätän tuhkapilvet ja pölykasvit. Hauraiden tilalle kasvatan vahvat ja punaiset jalat. Harpon niillä ja olen siinä, josta johdot ratkeaa. Kun mä ylitin rajan Espanjaan, niin pääsin maisemiin, josta en ollut osannut edes unelmoida. Mä pyöräilin Bidasoajoen viertä pitkin Espanjan sisämaata kohti, ja maisemien kauneus oli jotenkin niin pakahduttavaa, että se liikutti mut kyyneliin asti. Matkalla Pamplonaan mun edessä olisi ensimmäinen Pyrenee-vuorten ylitys. Jossain vaiheessa tuolla alussa oli sellainen kyltti, jossa luki Pamplona, ja sit siinä alla luki niin kuin nopeusrajoitus, ja sit siinä luki, että 2000 metriä ja nuoli ylöspäin. Eli mä siis oletan, että tää on 2 kilometrin nousu. Polkiessani ylös vuoren rinnettä mä ylitin myös itteni. Tällä kertaa jatkuvasta kiipeämisestä huolimatta en antanut mäen nujertaa mua, vaan jatkoin sinnikkäästi eteenpäin pitäen välissä lyhyitä juomataukoja. No niin, hyvä. Nyt on edetty varmaan 5 kilometriä. Edistyy. Mikään ei voita sitä tunnetta, kun ylämäen huipulle kiivettyä pääsee vihdoin laskemaan alas.
Mä etelin hyvää tahtia Espanjan Navarrassa, Pyrenee-vuoriston noustessa mun vasemmalla puolella. Hemmottelin itseäni uiden jokaisessa vastaan tulevassa joessa ja järvessä. Mä leiriydyin toinen toistaan kauniimmissa maisemissa ja tutustuin ihaniin uusiin ihmisiin ja kaupunkeihin. Freestyler. Rock the microphone. With the freestyler. Koko reissulla ainoa asia, jota sai oikeasti pelätä, oli autot. Toinen Pyreneiden ylitys oli mun eessä, enkä ollut tarkastellut karttaa tarpeeksi läheltä nähäkseni, että maantie, jota mä lähdin pyöräilemään, yhdistyy myöhemmin vuorella moottoritiehen. Mä ajoin moottoritien reunassa ja rekat viuhuu mun ohitse metrin päästä. Niiden perässä tulee ilmavirta, joka vetäsee ensin mukaansa ja sen jälkeen sivutuuli tönäsee kohti tien uomaa. Ensimmäistä kertaa elämässä mä pelkäsin henkeni eestä. Ja kun tie vihdoin leveni pysähdyspaikkaan, mun jalat petti alta. Mun on tyhmää. Tää itku johtuu siis ihan vitun tyhmästä reittivalinnasta. Tos menee vaan yksi. Niinku periaatteessa moottoritie. Ja toi on ihan vitun pelottavaa mennä tuolla tiellä. Mä oon nyt mennyt siihen hetken aikaa, mutta mua pelottaa koko ajan, että joku auto ajaa mun päälle. Tai jos tää vielä tuulee ihan vitusti, niin en pysty ohjaa suoraan sitä pyörää. Niin tosiasia on, että on ihan vitun vaarallista. Mutta ei mulla ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin mennä tota reittiä. Tai sit mä mietin, että jos mä yritän liftata itselleni jonkun kyydin. Mä sain kohti niinku paniikkikohtauksen. Ventovieraiden avuliaisuus koitui taas mun pelastuksekseni, kun nuori pariskunta poimi mut kyytiin tien syrjästä. Ja mä olin oikeastaan luullut edenneeni vuorta jo kiitettävän matkan ylös, mutta todellisuudessa olin kiivennyt vasta murto-osan siitä. Kun me ajettiin vuoren yli, mä tunsin taas kerran ihan suunnatonta kiitollisuutta. Kun mä asetin kehoni äärirajoille, opin ihan uudella tavalla kuuntelemaan ja rakastamaan sitä. Tärkeimpiä oppeja, mitä mä sisäistin.
Lepää kun tuntuu siltä, syö kun nälättää, juo kun janottaa. Suihkuun ei tuu pääsemään ja reissussa rähjääntyy. Ja baby wipesien päivittäinen kulutus lisääntyi sitä mukaan, kun suihkujen välit harveni. Tässä on mitään järkeä, miten likainen mä oon. Mä oon vaan tällainen mutakerros sillä joka puolella. Kun vihdoin kuuman pyöräilypäivän jälkeen pääsi pulahtamaan viileään jokeen, liikakilot oli viimeinen asia mielessä. Mä tunnustelin mun kehon uusia lihaksia, opin rakastamaan ahavoitunutta ihoani ja onnea aamusin turvonneilla kasvoilla. Mä arvostin täysin uudella lailla puhtauden tunnetta. Sen lisäksi mä arvostin jokaista sänkyä, varsinkin tyynyä, sekä jokaista varjoa ja tilaisuutta täyttää juomapullo raikkaalla vedellä. Mä yllätyin, kun en meikattuani tunnistanut itteeni peilistä. Ja kauneimmillani olin, väsyneenä, mutta onnellisena, vasta peseytyneenä nauttimassa auringonlaskusta. Ja vihdoin mä saavutin Barcelonan. No niin, mä saavuin siis eilen tänne Barcelonaan ja pääsin Laser Barcelona-yrityksen omistajien sellaisen pariskunnan luokse asumaan. Huomenna sunnuntaina me osallistutaan Rafa Women's 100 Touriin, eli se on tämän kansainvälinen pyöräilytapahtuma, missä naiset vetää 100 kilsan lenkin. Ja Barcelonassa täällä yksi Nicole järjestää sille, että lähdetään tuosta Sitgesistä ja noustaan yhden vuoren huipulle ja sit sieltä lasketaan alas. Niin odotan kyllä tosi innolla, että pääsee tekemään sen, koska mä otan tänään ottaa kaikki osat mun pyörästä irti, siis niinku tarakat ja lokasuojat, niin siitä tulee ihan superkevyt. Ja niin, mä en oo ajanut kevyellä pyörällä nyt hetkeen. Et tulee varmaan aika mielenkiintoista. Kai sitä on vielä jatkettava. Suuntana on siis Montpellier nyt ensiksi tai Nizza. Ja reitti sinne näyttää tosi kivalta. Nää on niin ihania nämä tyypit, kenen luona mä asun. Mä tykkään niistä jo nyt ihan sikana. Ja mulla on hirveä ikävä kotiin. Mä haluaisin jo mennä sinne. Mutta niinhän mulla aina on tällainen fiilis ennen lähtöä ja sit kun mä lähden, niin sit mulla on ihan sikakivaa. Niin. Toivotaan, että on sikakivaa kohta taas. Vikan viikon pyöräily oli yhtä taistelua. Vuorilta puhalsi tuuli, joka teki etenemisestä hidasta ja vaikeeta. Mä kaipasin kotiin ja mun sydän jäi Barcelonaan. Etenemisestä oli kadonnut kaikki ilo ja poljin eteenpäin vain päästäkseni lähemmäs kotia. Fyysisesti mä en ollut tieni päässä, mutta henkisesti kyllä. Töistä tutut stressin oireet ilmaantui keskelle pyöräreissua. Näitä mä olin oikeastaan lähtenyt pakoon. Tätä ahdistavaa, pelottavaa, pakottavaa tunnetta. Ja vaikka mieli onkin pyöräilijän pahin vihollinen, niin sitä tulee silti kuunnella. Mä olin kuluttanut mun henkiset voimavarat loppuun. Olin niistänyt itsestä kaiken sen energian, jota mulla oli antaa muille ihmisille, ja polkenut niin, että mun lihakset oli turtunut liikkeeseen. Ja nyt mä olin myös tosi yksinäinen. No moi, voiko sä jutella? Mulla on niin yksinäinen olo.
haluaisin vaan tulla kotiin. Jossain pikkukylässä. Jollain maatilalla. Mulla iski migreenikohtaus. Mä oon jossain pellolla. Ja sen lisäksi mulla on myös flunssa alkamassa. Nyt mulla on aika hirveä olo tällä hetkellä. Mä oikeastaan oksettaa. Tuntuu siltä, että mun kroppa on nyt jotenkin luovuttamaisillaan, koska mä tiedän, että mä oon lähestymässä loppupistettä. Niin kaikki mun vastustuskyky lakkaa. Se mitä mulla on ollut viimeiset 2 kuukautta, niin nyt se ei enää. Jotenkin mä en enää jaksa. Kroppa ei enää jaksa, kun mieli ei enää jaksa ja sit kroppa ei enää jaksa myöskään niinku fyysisesti pitää mua kunnossa enää. Mutta pakko päästä kotiin. Ei pysty enää. Silloin vasta tietää olleensa reissussa tarpeeksi kauan, kun haluaa takaisin kotiin. En yhdelläkään aiemmalla matkallani ole tuntenut niin suurta koti-ikävää ja mukavuuden kaipuuta kuin tällä kyseisellä. Kai siinä suhteessa mä saavutin mun päämäärän. Mun tavoitehan oli ajaa itteni äärirajoille. No, tässä sitä nyt oltiin, oman henkisen ja fyysisen kuntoni rajoilla. Viimeiset päivät mä vietin flunssassa, tunteja laskien Saussines-nimisessä pienessä kylässä. Täällä on kuumaa. Kotiintulopäivänä mä hyppäsin vikaa kertaa pyörän satulaan ja pyöräilin juna-asemalle. Kotimatka oli alkanut. Iholleni tarttuu pahvin ja auringon ruso. Silmieni vihreä saa lehdet, niin katson syvemmälle. Kun se kasvaa ja pusertaa juuriaan mustan puuterisen maan kerroksiin. Pysähdy ja upota kasvosi pellava peltoon. Maista kitkerää savua ja vesiheinää. Odota, mutta älä liian kauan. Tai tulee myöhä, jolloin aurinko ei enää nouse, jolloin pimeä on liian huomaamaton.